Ulos! Me selvitetään tämä lopullisesti! Kohta saat tietää, miltä tuntuu kirves kylmän juures! Minä oon soittanut jo poliisin! Idari kisel tietää, että tän tapa kriminaali. Verbaalinen style on brutaali ja ryömpi kuin vitus vitaali. Mut tuoda penikat poliisivoimis venaa petosta. Alias venonappi penaa, ilmaantuvat silmiantajan seuraa spedaa. Mitä ne kelaa? Mä en vastaan se pedofiiliin, vaan vaik katkosin sen raajat. Parempi niinku luovuttaa lapsenraiskaa ja oikeusturvan saajaksi. Saatana pervo, jos et jaksa aina juottaa vapaana. Tässä on sulle vinkki. Pidä hallus budi oma käyttöön, niin eiköhän kolisio kalte ritki. Saletisti ja spedet suosiotaan Santavuoriin. Sun muut teko pyhii huoria, joten porttiteoreet vetää vertoja. Narttavuudessa jopa kokoomus nuori. Väkivaltaa stevarit, hormonit, psyyke, portsarit, yhteiskunnan tuki, pilarit, skinarit, FPS, hintarit, rappi, puritaanit, vittu koko sakki. Mua kiinnostaa, mä ryyppään ja kusen nurkkiin kuin rakki. Ja mulle merkkaa hyvä semitakki, että paljonko jollekin ylioppilas lakki. Petos chilla brakula, Sten Kristensen fanclub paidassa. Kytä pureen hammasta, kella mikä nyt jos lain vastasta. Ja tulee kuumattosta oletetusta kamasta. Sori vaan. Tää on nyt dope, mitä Mably saa pukkaa CD-muodus. Mut täällä NS-skenellä on kans omat poliisit ahdistelma. Tsekatkaa tää. Vitut skenestä. Kuuntele radio, kuulosuojaimet korvilla ja räppärit, joita mä arvostan, on laskettavissa vitu veistomaikan sormi. Sori vaan, jos kuulostaa kornilta, mutta aistakaa paskaa massaan satsaa, vaan friendien respektit on ainut mikä natsaa. Huora, sterkois on petos, ota asioista selvää huolella ja huomaat, että historia on mun puolella. Hip-hop nörtit, takas vaan sinne nettiin, leikkii räppiä, etsii respektiä, koska tätetä herro, painukaa heille vettiin. Vittu skene filosofi, kastakaa kaupoista, töhrikäs pori, tehkääs jotain teillä varaa kritisointiin, ja muutakäs teidän jutut toimii. Perkele nyt työstetään settiin, rujolla se teillä kallion kulmilla, älä ihan turhaa skebulia, niin säästyt turhut pulmilta. Se on niin yksinkertaisesti. Näinhän se on, tietyt vasikatkin tietää ton, rotat vastaan ja kehtää vielä näyttää naamaansa ja brassaa, mitä niitten päässä on. Muut kuin ruuhjeita, katkenneet ystävyyssuhteita. Kuka kusipää vittu niskaisästi kallio undergroundin nuhteelta? Mulla on vaikutusvaltaisia ystäviä poliisissa. Ihmisiä, joiden kanssa kannattaa olla hyvää pataa, jos aikoo tehdä uraa. Tää homma on mulle ihan pelkä harrastus näin meidän kesken. Ja tyyli pysyy kylmänä kuin Alaska. Ja vaikkei pitäskään dissaa toisiin, mut mun mielestä esimerkiksi Kuan on ainakin ihan paska. Amatöörit levelee mediassa ja toimittajat on munat pystys. Joka räkän on kasta, jolla on mikki hanskassa. Vitut mediasta, kritikoista, vitut torakoista. Tuun ulos tavoitteena järkyttää paskiaisi kuin syyskuun 11. Ja niinhän se menee, kun kehis on tää lyrikallinen Sten Kristensen. Loser MCD hermot romahtaa kuin VTC. Spede ilmoitetaan kadonneeks vasikka TVs. Ja löykkää pöksyinen nuori mies löytyy palasina mikki tungettuna sen per CTn. Ja syyttäjän sormi osoittaa kallioon. Ja haasteessa seisoit lyyrinen murha ensimmäisessä asteessa.